Nyt ollaan Travemünden satamassa ja seuraava matkanosuus tehdäänkin sitten tämmöisellä kulkuneuvolla. Se on semmoinen 1,5 vuorokautta nyt rentoutumista kaiken tämän matkan jälkeen. Siellä on hyvin vähän virikkeitä meille matkustajille näissä laivoissa. No, saunaan tietenkin pääsee pitkän ajan jälkeen ja löhöämään porealtaaseen. Ja katsotaan kelloa. Se ruoka-aika on hirveän tärkeä. Katsotaan milloin ja mitä herkkua pöydässä tarjotaan. Itse sorun aina niihin jälkiruokiin. Ja kun päästään Suomeen, niin ollaan aivan sairaita syömisestä. Onneksi se sairaus paranee ilman pillereitä. Paastoo vähän aikaa. Siihen saakka, kun tulee seuraavan kerran nälkä. Nyt on kuitenkin matka ihan hyvällä mallilla ja kaikki mennyt oikein hyvin. Toivottavasti meri ei ole oikein vihainen, niin kuin syksyllä tänne päin tullessa. Toivon hyvin tasaisen matkan tästä Suomeen. Hei kaikille!